kyllä Ämmälän kylä on niin kuin erityinen, että kuinka monella kylällä on duutsonit lähtöisin. Niin, tai kyllä. Sitten on niin kuin urheilijoita, on niin kuin ampuma urheilun Suomen mestaritaso, sitten siellä on rallikunkkuja asunut. Siinä on oikein niin kuin kylän luulet. Joo, kyllä se on varmaan niin kuin Ämmälän kylän tuolla WhatsApp-ryhmässä, Facebook-ryhmässä, niin kuvatuin kaksikko on meidän koirat.